Lauttasaari-seuran hallituksen jäsen ja historiatyöryhmän puheenjohtaja. Mitä toimintaa historiatyöryhmällä on? No, historiatyöryhmän tarkoitus on nimensä mukaisesti se, että me kerätään tavalla tai toisella Lauttasaaren historiaa ja tuodaan sitä sitten esille ihmisille. Kirjoitetaan Lauttasaari-lehdessä säännöllisesti muun muassa. Näitä mahdollisuuksia tutustua historiaan on myöskin tässä kartanossa, mikä on tässä meidän takana, niin täällähän on ollut opastettuja kierroksia. Kerro niistä. Täällä on koko meidän kolmihenkinen työryhmä tekee niitä opastuksia konesäätiön pyynnöstä tuossa kartanossa. Ja niitä on ollut toista vuotta nyt, tietysti korona ne katkaisi tässä keväällä, mutta niistä on sovittu niitä kierroksia jo ensi syyskuusta lähtien uudestaan. Et ellei nyt tule koronan takia jotain takapakkia, niin pääsee sitten taas. Ne on ymmärtääkseni ollut melko suosittuja. Mitä niissä ihmisiä kiehtoo? Ne on aika suosittuja. Sehän on aika pieni ryhmä, mikä siihen pääsee. No, rakennus on tietysti aika tunnettu, varsinkin lauttasaarelaiset tunteeseen ja monet muutkin. Ja harvaan tätä ennen päässyt sinne. Ihan monia kiinnostaa, että mitä siellä on sisällä. Ja tietysti kun koneensäätiö, se tunnetaan, että koneensäätiö on sen isolla rahalla remontoinut, niin monia kiinnostaa, että miltä se nyt sitten näyttää sen suuren remontin ja muutoksen jälkeen. Kerro lyhyesti, mikä on tämän kartanon historia. Historia on se, että Claes Wilhelm Gylden rakennutti tämän kartanon 1837. Hän oli maanmittaushallituksen johtaja. Kartoista tunnettu, eli sen ajan jos suomalaisia kaupunkikarttoja, jos katsoo, niin siellä lukee C.V. Gyldenin nimi, koska hän johtajana allekirjoitti, ei tietenkään piirtänyt niitä, mutta allekirjoitti ne. Ja se on tätä empire-tyyliä, samaa tyyliä kuin Helsingin vanha keskusta, mutta se ei ole Engelin piirtämä, vaikka siitä on ollut huhuja, vaikka se tyyli siis on sama. Että itse asiassa me ei tiedetä, että kenen arkkitehdin suunnittelema se on, ja siitä on epäilyttä, että se voisi olla jopa Gyldenin itsensä suunnittelema. Siitä lähtien se on ollut sitten Lauttasaaren kartanon päärakennuksena. Vanhempi kuin kartano on sitten punainen huvila. Se on nyt tässä meidän takanamme, niin mitä voit siitä kertoa? Totta, se on vähän vanhempi kuin tuo uusi päärakennus. Tämä punainen huvila, Röda Villa, niin rakennettiin 1790-luvun alussa Morten Wörlanderin omistaessa Lauttasaaren, ja se oli sitten ensimmäinen päärakennus tässä kartanossa. Yksikerroksinen tosin alun perin, se on joskus 1870-luvulla todennäköisesti saanut vasta toisen kerroksen. Mitä siellä tapahtuu tänä päivänä? Siinä on puhurikahvila, joka on koneensäätiön siihen hankkima kahvila. Sitä pitää tämmöinen toimija, joka tarjoaa töitä erilaisille vammaisille. Ja siinä on sitten tämmöistä kasvispainotteista ruokaa. Sitten siellä on lisäksi tämmöinen pieni yhteistoimintatila, jota saa yhdistykset varata käyttöönsä. Ja sitten yläkerrassa on kaksi käyttöä. Siellä on Lauttasaari-seura ja lehden toimisto. Ja sitten siellä on tämmöinen taiteilijaresidenssi, joka koneensäätiö antaa asumisoikeuden alomilleen taiteilijoille määräajaksi. Svenska också vi befinner oss vid Kodrumse alldeles nära Lauttis köpcentret och metrostationen, men här finns då Drumse gård och Röda villan. Vad kan du berätta om dem? Röda villan är det gamla huvudbyggnad för Drumse gård. Den var byggt när Morten Wörlander den äldre ägde Drumse i början av 1790-talet. Den hade bara en våning först, men då tänker jag 1870-talet fick den andra våningen också. Och senare byggdes en ny huvudbyggnad, Drumse gård. Jo, det var Claes Wilhelm Gylden som låt bygga den nya huvudbyggnaden 1837. Och här finns Drumse-sällskapet huserar här på den här tomten. Vad är det som händer här? No, det finns Drumse-sällskapets byrå och Lauttasaari-lehtis byrå där i Röda villan. Många är säkert intresserade av att titta på gården och här ordnas olika visningar. Jo, det stämmer. Drumse-sällskapet gör de där visningar därför att koneensäätiö frågade oss att göra dem. Och det berättar Ville som är ordförande för sällskapets historiearbetsgrupp och också med i Drumse-sällskapets styrelse. Tack så mycket. Tack.